Oletteko koskaan kuulleet sinä turvaspetsistä? Ettekö? Hän on Saksan makkara paskosin hou sukunni perse koskeen kokeva saatana perke olet Niklas Kivunen. Passissa lukee hänen oikea nimensä, baroni Abonaus von Knatter. Knatter. Hänen sukulakusi Issiä. Nää on varmaan seuraavan tutsun takana. Hikkeli turpaskaa! Sisään. Kaas Noora ja Noora Uora. Perkele kokaini. Mitäs vitu paskaa? Säkki on säkki. Se taisi olla viimeinen. Neljän viivalla viimeinen. Jumalauta, kun en jaksanut saada miksata äskeisestä videosta mitään, joten vaihdoin tämän videon, koska Arttu Viskarinani on helposti saada miksata viksaa, ja nyt esittelen teille hienon videon vittu, kun tätä tehdessä me kiikuisuus. Tervehdin sinun turvassa etsi.